Minä olen Martti Puumalainen ja judo aloitin joskus 6-vuotiaana ja sitten tämä urheiluura lähti käyntiin oikeastaan siinä. Kilpailemisessa mä aloitin jo 10-vuotiaana, mutta oikeasti urheilemaan niin kuin tavoitteellisesti, niin olisiko mä jotain 13 tai 14. Et ne 14-vuotiaana oli ensimmäistä kertaa nuorten maajoukkuessa ja nuorten arvokisoissa. Ja sitten ollaan tähän päivään asti tultu ja mulla on alle 23-vuotiaiden EM-mitali ja oli ensimmäinen suomalainen mies World Cupissa mitaleilla 3 vuoteen. Ja lyhyen tähtäimen tavoitteena mulla on Prahassa aikuisten EM-kisat toukokuussa, että suomalainen ei ole lähes 30 vuoteen saanut aikuisten arvokisoissa mitalia, että kyllä mä sitä lähden rikkomaan ja sitten pidemmän ajan tavoitteena on toi Pariisin olympialaiset vuonna 2024 ja siellä on tavoitteena ollut mitaleilla. Okei, eli mulla on semmoinen filosofia, jonka opin 7 vuotta sitten meidän maajoukkueen valmentajalta, että mestarilla ei ole koskaan kiire. Ja se liittyy niin kuin koko elämään, että vaikka sulla olisikin joku paikka, missä sun pitää olla vaikka vartin päässä ja sitten on vähän matkaa sinne, niin sun keholla voi olla kiire sinne paikkaan, mutta sun mielen silti pitää olla rauhallinen. Ja ehkä parhaiten tämä tuli judossa esiin viime syksynä alkaa 23 EM-kisoissa, kun pronssimatsiin oli aikaa ehkä se 10 minuuttia ja mulla hylättiin tuo judoki, eli mun piti vaihtaa se. Ja siinä oli oikeasti niin kuin kiire, mutta mä pystyin säilyttämään sen rauhallisuuden ja voittaa sen pronssimatsin. Eli aloitin harrastamaan judoa 6-vuotiaana. Mun veli oli eka aloittanut jo, olisiko se ollut vuosi tai 1,5 vuotta sitten toi judo. Ja se kaikki lähti siitä, että toi mun kummi ehdotti isälle. Eli mun kummi on toi isän serkku. Että ehdotti isälle, että kun oltiin isokokoisia sen ikäiseksi ei ole, että se olisi hyvä koordinaation kannalta aloittaa toi judon harrastaminen. Ja sitten niin kuin lopullinen niitti sille, että tietysti tätä tykkää tehdä, oli se, kun meni ekaa kertaa kisoihin ja voitti. Et siihen jäi niin kuin koukkuun, siihen kilpailemisen fiilikseen ja siihen voittamisen tunteeseen. Ja se on vieläkin varmasti parhaita fiiliksiä, kun sä lähdet kisahallilta ja tiedät, että on ollut hyvä päivä.